Vai vetikö vain löysi? Hyppäs. Mitä vittua? Hyppäs tuolta. Se tulee perässä silloin. On kiinni. Joo. Tuolla menee. Vittu vetää kaikki solmuun. Vai onko meillä useampi joku? Oi vittu vetää. Oi saatana. Se veti kaikki saatana solmuun tuolta noin. Mitä tehdään? Ei mitään muuta kuin tuolta niin. Rauhallisesti lähti tuolla se molskiin, saatana menehän. Mä sivuutenkin ottaa, en ota perän takaa tuo. Tämä. Se. Voitahan ruveta purkahan tää tilanne. Katsotaan mitä. Oli iso lohi. Oliko? Oli. Oi vittu. Mä näin sen monen. Se on ilma. Niin justiin, mä en nähnyt ilmassa sitä, mutta niin, en mäkin sen molski, että. Se on vielä kiinni. On. Oi vittu, se on mä vetänyt nyt takilat Suomeen. Ensimmäinen lohi ikään takilasta, saatana. Mitäköhän täällä on nyt Suomessa? Tuo on niinkö. Mä oon ainakin lauennut. Ja tuolla on. Onko mä muu sivuuteen? Ota vain sivuuteen. Suoraan vain voihan mennä tätä. Se on näitä, niin nämä on ainakin kolmisemmat takilat nyt niin tällä hetkellä. Kalaa vielä. Tää niin haittaa sitä, se kala on kiinni vain niin. Mä otan tämän lähimmäisen täältä pois, mä katson, että onko se tässäkin solmussa, kun sehän molski tuolla niin menee tuolla sivulla, että vaikuttaisi olevan tämänkin vetänyt solmu. Siirrä se, nattaa sekin tuonne keulahan pois ehkä siitä ja niin. Se vetää näitä kaikkia kolmia ainakin yhtä aikaa. Elikkä takilasta otti lohi ja tällä hetkellä se on vähän, siellä hyppii, komia lohi on. Nousulohi on, mutta niin. No niin, nyt ei kerkiä puhua, meillä on kala kiinni. Siellä hyppelee. Se oli sellainen painettiin, tuleeko sieltä bensaa? Mitähän vaikka tuonne ulospäin. No sinne pitää alle kyllä päästä. Että se muovi kyllä lähtee, mä uskonko nykäisee pois siitä. Siinä on semmonen suojamuovi, niin. Se voi olla tuossa neljä. Pitää sen musta muovisuoja ensin ottaa pois ja se on siellä sen alla. Joo. No niin, selvä. Kuulikseen tuon tapahtunut? En oo kuullut. Mitä siellä oli tapahtunut? Äsmäksi vuotaa bensiin. Niinkö? Jaha. Tuolla on lohi on pinnalla tuolla toisella. Se, mä en tiedä kuinka monta siimaa se on vetänyt solmuun, mutta ainakin nämä 3. Luultavasti 4. tuosta. Ja en halua edes tietää, meidän pitää koittaa vain ruveta kelaamaan näitä kaikkia 3 yhtä aikaa. Niin. Eikö se oli tuo takia? Vittu kun se veti tuonne, kun näki, että se veti tuonne niin kaikki siimat sevoo heti. Tässä vain, jommassa kummassa näissä se on kiinni. Luultavasti tässä näin niin pääasialla. Kyllä se on tässä. Kylläpä tänä iltana tapahtuu, jumalauta. Ensimmäisen lohen kanssakin oli vähän pikku happeningia, mutta tästä tulee vielä show, että tämä saa ihan kyytille. Tämä on nyt vähintään 3 vapaa vetänyt jo yhteen 3 siimaa. Voi olla, että enempikin, niin. Ei mitään, otetaan se ylös niin. Vuoron sitä pääsee molemmat väsyttää.
Niin roikkuu, joo. Okei, se pitääkö mun ottaa vielä tuolla yli? Se vetää tuonne sun puolelle, menee. Enempää tulisi sokkona. Täällä on nyt löysiä. No tuolla lauennut, kato tuo mun 4. vapaakin, sekin on siinä touhussa. Niin laukes tämäkin. Siellä on ainakin 4 vapaa nyt sekaisin. Tuolla ohella olisi menohalu, jos vetää tätä. Veto on tasaisempi, kun se on 400 vavaassa kiinni, niin 400 siimassa kiinni, niin voihan se ajatella niin, että se on nätimpi. Niin. No tuo ei luultavasti se ei ole näissä 400 kiinni. Vähän venettä tuonne. Ainoa ja peltiä roikkuu ilmassa heti, että ikään on nähnyt näin paljon. Mulla menee ainakin tämä mun plaanari. Se on tässä näet, tämä menee ainakin niinku suoraan tuonne kalaan. Joo. Sä saat sitä veettyä, niin mä saan tämän ehkä irti tästä. Vene menee ihan jees. Tuo ainakin löytää. Joo. No, nämä 3 on nyt tällä hetkellä niinkö ongelmallisia. Menee niin naakeliin keskenään. Kala menee tuolla sun puolella, mä käyn. Kohta saa jää jotakin irti ainakin. Sulla, siinä se ei oo ainakaan kiinni. Ei, se on varmaa. Joo. Nyt se no se on tässä vavaassa. Tässä toisella takilla vavaassa se on kiinni. Pitääkö se vetää silloin tiukalle se? Joo. Sillä pitää kelata näitä kaikkia muita. Ota se siihen. Tällä pitäisi koittaa kelata kaikkia muita. Ja muu pitäisi koittaa tästä saada irti. Voisi vähän antaa löytää. No ja tuosta menee, tuo menee, tuonne. Ei meneekin. Mä koitan tällä nyt sitä koittaa. Koitan se tulee, että mitä tekee se ihan? sen paino on siinä. Ota lopuksi ylös. Hyppäs saatana tuonne. Eikä se mennyt plaanarinaruun ylikö se hyppäs äsken siellä. Ota kaikki ylös järkiä, jos saat siellä. Mä koitan näitä pikkuhiljaa tätä tuolta niin. Siellä se on narsu. Lopun vetää laanarikelikoon. Jumalauta. En tämmöstä showta oo saatana ollut ikäpäivä. Meillä se Loni ja Lonski saatana. Vähän iso kala syö. Oi vittu, tapahtuu jotain. Pääsi kalaa irti. Pääsikö? Oi vittu. Saatko päästä irti? Löysäs niin ikävä. Ei se voi olla enää se. Oi vittu. Eli vetään kaikki meidän vehkeet solmuun ja pääsi irti. Perseen.
poikki. Eli se on mennyt poikki se siima, mikä se on kalalla. Joo. Ei nää ihmiset tämmöisiä. Ei. Ja tämäkin on poikki, tämä siima. Just. Joo, siitäkin meni pelti. Mitäköhän sieltä tulee? Paljon peltiä. Kaikki meidän loput peltit luultavasti. Se oli ison näköinen kala. Oli se, mutta tämä on lohenpyynti. Joo. Sittenkin lähtee tänne. Niitä ensi molemmat puolet niin ristiin. Joo. Aivan uskomaton. Onko siellä joku salsa, mikä on muuten mennyt poikki jo? Sieltä tulee tuo muu. Joo. Vielä jatkus. Mutta ei siellä kalaa enää oo kyllä tuota. Niin. Enää poikkinainen. Täällä kävelee. Täällä oli varmaan. Se kala on ollut täällä. Siinäkin on Ei. 3. katkennut siima jo. Meillä meni niinkö 3 ainakin siimaa meni poikki. Kyllä. Tämmöstä ei oo ikään ollut saatana. 3 siimaa poikki. Kaikki aivaa sevon ja iso lohi karkuun. Päivänä, jolloin tullut ihan helvetin huonosti kalaa. Ollaan löydetty kalat, mutta tässä on saatana lopputulos. 3 siimaa oli loppujen lopuksi poikki, 3 tiuraa meni ja 1 houkkari ja jonkin verran siimasotkua. Ei oo tämmöstä ikään vielä ennen tullut vastaan, mutta se oli elämäni ensimmäinen takilatärppi. Se otti siihen sinipiliikkuseen mikä mulla oli veossa se Magnumi silloin kun oli sunkikyytillä. Mä panin siihen sivutönkköhöseen silloin missä oli kamera. Ja 8,5 metriä takilassa. Siinä oli houkkari yläpuolella. Takilassa 4,5 metrissä. Se veti sen ensimmäisenä siihen mukaan showhui ja sen jälkeen se veti niinku suoraan pintahan sieltä kun se tarttui justiin. Silloin sä soitit niin näki että vapaa sytkytti että nyt on tärppiä. Mä sulin puhelimen niin 5 sekuntia siitä se hyppäsi ensimmäisen kerran tuossa potkurivirrassa. Vapautti yläpuolella olevankin siimaa heti siinä tullessahan ja sen jälkeen se vapautti tuolta 2 mun puolelta heti lähtöön ja ei mitään muuta kuin jatko matkaa tuonne sivulle päin, veti niinkö pöhöllä menehen ja hyppeli tuli tuossa, se hyppäsi varmasti 30 kertaa. Mukava katsoa GoProsta, kun mä itse kerennyt edes näkee niitä hyppyjä. Matias tuossa vieressä vaan sanoi, että tuossa se hyppii niinkö hullu menehen ja ei, pannaan kaikki vetoon mitä me pystytään nyt ja vaikka 6 per puoli ja setvitään loput huomenna. Mä tein tyhmästi siinä kun mä rupesin. Siinä olisi pitänyt siinä kohtaa kun ne siimat oli tuossa perseen takana ihan solo. Kaikki pois. Olisi pitänyt ottaa vain käsin ruveta kelaamaan sitä koko nippua. Eikä niinkö jokaista. Kato, ne pääsi hinkaahan toisiaan Joo, ja kelas kaikkia vuoron päältä. Niin. Ja varmaan pitänyt lisätä vähän vauhtia heti. Se tuli tähän kato perään takaivaan, että siinä olisi tullut enempi vastusta. Joo, niin se olisi jäänyt kauemmin. Joo. Siinä heti alapuhuit sitä lisältä vauhtia. Siitä
käydä hetkellä, kun Takilahan ottaa. Joo. Se oli ensimmäinen Takila tänne piikään. Numero 2. Ei tapahdu. 15.40 lähdetään Lounaispyräkää alta pois rantaa kohti. Monesko päivä? 13. kesäkuuta. Kello 20.52. Kohta tapahtuu jotain mahtavaa. Meillä on kala, meillä on kala! Uhuhu! On tämä. Come on! Panitko täpään kartalle? Pistin, mutta onko oikea kala? On! Joo. Hei, katsopa vauhtia. Otetaan hetki. Ei se sitten. Joo. Katsotaan jos ottais toinen. Joo. Ei mennä niinkö liian lujaa nykkään. Niin. Voi olla talavikkokin. Onhan se, ei se mikään muu, mutta tuolla pinnassa rupia kelaa. Mäpä vien tuon rillin pois. Ylös näitä mitään. Se niin talavikolle haistaa. Vähän haiskahtaa joo, mutta toisaalta Mutta nautitaan nyt tästä. kiloinen lohi, niin joo. Kato nyt se vei ainakin 2 metriä. Kato nyt. Mistä tämä lähti? Kummalta puolelta? Täältä meidän puolelta. Normaalisti. Joo, iso tiura ja niin semmonen sun vähän rumaa pelti mun mielestä oli tuolta. Se loimu. Joo, sinertävää loimua, iso tiura. No kyllä tää enempi Talavikkopelli. enempi kuitenkin että kirjolohi pistää vaan. Pistää pullalohi. Mä oon aina sanonut sitä, että sitä ei tiedä ennen kuin se on veneen vieressä, että mikä siellä on kiinni. Joo, ehdottomasti ne otetaan pois. Paljon sulla siinä on? 97. Joo, ja niin kauan kun ei tiedä mikä siellä on, niin kauan oletus pitää aina olla se, että siellä on oikea kala ja sen kanssa ollahan tosi iso.
mietin, että on vähän niin kuin sillä viime vuoden 14. Sehän ei vienyt ensin. Ei, munkaan ei. Se mun mielestä vienyt. No niin, nyt lähetään. No tää 106. Kalannut oikeasti on liikenteessä niin. Joo. Jos ei niin Jukka haavihte sitä haavin ulkopuolelta niin ja se on talavikko, niin pääset YouTubeen. Ja silloin kun se pysähtyy, niin mä en ainakaan itse niin halua vetää väkisin sitä, vaan yleensä silloin tietää justi, että se on kohta lähdössä vetää niin toiselle päin, niin silloin ennemmin antaa sen niinkö... Niin, entä sä hätää? Niin, antaa sen niinkö... Onko toinen? On toinen! Toinen! Narisee! Joo. Kiitos. Joo, ei huono. Voit sanoa, että ruvetaan olemaan niin kalastukseen ytimessä. Mä taas lähti Eri suuntaan. niin. Tämä ei tee mitään, tämä on laiska kuin perkele. Mä vein taas 100 metriä. Mutta niin on täällä... Kato, hyppäs! Oli kyllä laihan näköinen. Mä en usko niin kauan kun nämä on venehesä, niin mä en usko siihen, että ne on talavikkoja. En. Tämä on ainakin 7 kilon oikea lohi. Ja tämä on samanlainen. Mikään talavikko. Joo, ei Eikö tämä aina... Eihän tämä nyt talavikko tämmöstä viestä. Tämä on ollut... Nyt on jo 125 metriä. On jarrulia. Sähän kilisit jostain veestä. On tämä kyllä riski niinkö sillä lailla, että... Ei tämä kyllä niinkö kellaamulla. lohi. No, haluais kaikille naisille, kenelle sä ittiä peät haluais nähdä se. omana kynttileenä, niin mä niille näytän tuon pätkän ja jatko Ei voisitko ottaa tässä kuvan näin sillä lailla, että 20,6 kiloa. Joo. Nyt on alle 100, 99. Täällä on 77. Mutta mukaan, että on molemmilla. Joo, kaksin aina kauniimpi. Joo. Kimppakiva. Joo, tää Jukka on vain talavikkoja, niin sillä ei oo, kato omaa. Mä oon ostanut veneen ja välineensä. Jukka on pistänyt vaan joku 10 tonnin rahaa. Joo. Tämä ainakin haisee niin talavikolle, että kyllä mä oon sun kanssa samaa mieltä, mutta niin kauan kuin ennen kuin se on veneessä, niin mä... Otetaanko me se pois? Saanko sä vaihtua tuon ulkopuolella pöydöön, kun hauditaan? Katsotaan mikä on. Ei tätä voi väkisin vetää, ei tämä tuu. 6. Mä menen kohta ei. 6-3, joo. Niin. Sä saat sen ensin luultavasti. Ei tämä on nyt tulos, mä en pysty vetämään tätä. Mä jätusin aivan väkisin kumppaahan tuolta. Se löi itteensä poikittain. No niin hyvin toisella suuntaan, että kun sieltä puolella takilla pois, niin sitten koittaa käännättää vavannokkaa enempi sinne. Koukkukyljestä läpi. Koukkukyljestä läpi. Läpi ja tilliä päälle. Keli on makia. Mä sanon, että tällä kelillä kalanväsytys, niin ei oo mitään makiampaa kuin tällä kelillä kalanväsytys. 20 minuuttia siitä, kun niin sun kala otti kiinni. Tämä on nyt poikittain tuolla perässä, ei se halua tulla tuosta mihinkään, mutta toki hyvin talavikkomaiset velekehet. Tämä ei oo mikään talavikko, tämä on sirkaskinen. Erota jo sitä viskarkkia siihen. Ja mulla tilli voi leipä maistuu jo sulle. Haukiko se olikin? Se on aivan valmis, tulee kilyyn. Tätä poppuriilikraa sille puolelle.
vieläkään varma. On se talavikko. Ei, onko? Ei vittu tohon! Pyöriä lohi! Pyöriä lohi! No niin! No niin! Siinä on Siinä tehdään talavikot vittu! Jumalauta! Talavikon pyytö. Onnitala. Ai vittu! Aivan pyöriä lohi! Vittu, täältä toinen! Mutta täältä on omia. Come on! Kyllä se kehtautta vetää. On. Saatana on hyvää ruokaa. Tuo 5,5 kiloinen, 6 kiloinen. Annoinhan mä sille semmosen mahdollisuuden. Joo. Se voi olla Ja nyt se alkaa pikkusen Niin, vetää. vittu sokkeit 600 € pavaan. Aivan limaa. Se oli se loimusini Mutta hei, härdelli. laskepa tälle se kilohinta, niin se on aika hiljaa. Ei mihinkään julkeen mitään kilohintoja. Mun miehistä jo aloitti XOlla niin tässä. Joo, se maha avaa suunnilleen. Oliko sulla? No ehkä se motivoi niin oli se semmonen takajatus, että se motivoi niin saamahan tämän kalaa ylös täältä, että mulle ei kaajettu vielä ollenkaan. Se on, eikö mähän sanoin, että kun tässä on niin tiukka sääntö, että ei viinaa eikä tupakkaa. Ei, se on aivan oikein. Pidetään niinkö tietynlainen kurjuus yllä sille niin väsyttäjälle, että Jäädäänkö joku vittu nostaa pois? Ottaa se vielä kerran. Jopa kyllä laiha. Tämä on talavikko saatana. Yritetäänkö päästää veetä ihmisiin vai pitääkö ottaa se? Onko tuo talavikko? Oo. On kova. Iso laavi. Mistä tämä näkyy, että tää on talavikko? Ei ikään nousulohi ei oo tällä lailla kiinni. Niin, on tuohon tuonne pyöriä. Kato tätä pyrskyäkin kun kärsinyt se on, kun se on joessa rapannut kiriin. Äkkiä kun 82 senttiä ja 5,5 kiloa. Oikein näppärä ruokakala. Nyt pitää laulaa vain justiin näin. Don't stop believing. Kyllä niinkö biisi tuli nyt pohjilleen kyllä tähän.